tätä muutaman vuoden takaa tämä kertoo. Tänne Lauri Törnistä, suomalaisesta sotilasta, että tämä on soitettu ympäri maailmaa ja näin livenä kuin levyltä kiinni. Tämä on aika hieno tarina ja vaikka itse sanoinkin ja aika yllättävä tämä fakta on se, että mun entinen naapuri Vammalasta majoitti Lauri Törniä Venezuelassa 50-luvulla. Ja mä en tiedä sitä silloin, kun mä tämän biisin tein, mutta nyt tiedän, että tämä on Legend of California. Legend of Life Thorne.